Erittäin hyvää huomenta kaikille, hyvät osallistujat tähän Mukamas webinaariin elokuun 15. päivä torstai-aamuna. Ja teemana meillä on kutkuttavan ajankohtainen, aina ajankohtainen oppiminen, mutta vieläpä otetaan tulokulmia tähän jatkuvan oppimisen tutkimukseen ja ajankohtaisiin asioihin. Paljon tapahtuu maailmassa ja Suomessa nyt tällä hetkellä näistä asioista ja aika paljon kysymyksiä ilmassa. Me ollaan nyt saatu vieraaksi sitten Soila Lemmetty Itä-Suomen yliopistosta, joka tutkii työkseen näitä asioita ja nostetaan teemoja esiin. Ja oikein lämpimästi tervetuloa tosiaan kaikille paikan päällä olijat ja sitten myöskin tallenteen katsojat. Otetaanpa kiinni pikkasen noista kysymyksistä, mitä me jo etukäteen vähän tuohon laitettiin tähän webinaariin orientoitumiseen. Eli tosiaan vähän niin kuin moni on huolissaan näistä aiheista. Onko siellä ilonaiheita nähtävillä, että jatkuvaa oppimista kestävällä tavalla Suomen maassa mahdollistetaan edelleenkin? Tiedetään, että se on niin kuin edellytys yhteiskunnan tasolla, organisaatio, yritystasolla, mutta myös jokaiselle meille yksilölle äärimmäisen tärkeää pitää huolta uudistumisesta ja oppimisesta ja oppimiskyvykkyydestä myöskin. Ja meillä on kysymyksinä tässä terävät kysymykset, että mitä ilmiöitä siellä on havaittu. Ja sitten toisaalta, miten me varmistetaan niin jokaiselle yksilölle, mutta myös siellä työpaikalla tietysti, mikä on Mukamuksen ja minun näkökulma työorganisaatioissa, työyhteisöissä, mitä me voidaan tehdä, että meillä on hyvä, proaktiivinen, ennakoiva, tulevaisuustietoinen oppimiskulttuuri, joka tukee tätä asiaa. Meillä on muutamia mahtavia vinkkejä jakaa teille vielä lopussa, niin lukuvinkkejä Soilalta ja tietysti verkostoja täällä on jo kutsuttu mukaan, kiitos siitä. Niin näillä spekseillä lähdettäisiin sitten liikenteeseen. Ihanaa, että meitä on paljon ilmoittautunut ja linjoilla myöskin mukana, niin saadaan hyvää porinaa tuonne Housespace-chattiin. Ja oikeastaan otan seuraavaksi kiinni tuosta pikkasen, esittäydyn itse ja sitten Soilalle heitän palloa. Jos ette ole aikaisemmin ollut Mukamas webinaarissa, niin erityisen lämpimästi tervetuloa myöskin te, jotka olette ollut aikaisemmin. Mukamashan on, me halutaan sanoa, että me ollaan Suomen johtava oppimismuotoilutoimisto, ja mitä se tarkoittaa? Me tehdään kädet savessa, hihat käärittynä töitä työyhteisöissä, työpaikoilla niin, että me saataisiin ihmiset ja business kukoistamaan ja nimenomaan yhtä aikaa, ja siinä se oppiminen on se vipuvarsi, jolla saadaan kasvua ja sitä tulevaisuuskestävyyttä, ja oikeastaan Panu Lukka on tuonut hienon sanan mukaan tähän keskusteluun, tulevaisuuskyvykkäitä organisaatioita, niin me valmistaudutaan siihen, että meillä on oikeanlaista osaamista, meillä on myöskin kykeneviä ja jaksavia ja hyvinvoivia ihmisiä, ei unohdeta tätä näkökulmaa, se käy myöskin käsi kädessä näissä keskusteluissa. Ja äänessä on, jos joku ei vielä tunnista tai tunne, Mukamuksen perustaja, yrittäjä 15 vuoden ajan saanut tehdä töitä asiakkaiden kanssa näiden teemojen parissa. Mulla on tämmöinen liikanimi tarttunut matkaan kuin työelämän oppimisaktivisti, ja me ollaan pilotoitu ja rakennettu oppimismuotoilua jo vuodesta 2015 Suomen maahan. Ensi viikolla itse asiassa parhaillaan meillä on käynnissä jo ennakkovalmistautumisella niin tuo oppimismuotoilu bootcamp, mikä on yksi meidän tämmöinen lippulaivakonsepti. Taas lähtee ihana elokuun ryhmä käyntiin. Mun niin kun iso kysymys on, mä menen organisaation tunnustelemaan, tutkimaan, haistelemaan, että missä täällä on se oppiminen ja pitäisikö sitä olla tuolla ja tuolla enemmän. Miten me tuodaan se oppiminen sinne johtamisen ytimeen, ja tästä mä kirjoitan myöskin kirjaa esikoistani tällä hetkellä, joka vuoden päästä tulisi sitten, pidetään peukkuja niin kaikkien saataville ja ihmeteltäväksi, mitä olen sinne vuosien varrelta kokemuksia saanut ja tarinoita uutettua kirjan muotoon. Tästä minusta nyt minä olen hostina tänään ja tuon muutamia ajatussyöttejä toki, mutta meillä on
ihan Soila lyhyesti tässä kohtaa, avaan sulle kohta vähän lisää esittäytymismateriaalia, mutta Soila, kerro, kuka olet ja mitä oppiminen sulle itsellesi merkitsee? No kiitos. Joo, mä oon Soila Lemmetty, toimin tutkijana. Olen 10 vuotta yliopistokontekstissa työskennellyt aika monenlaisissa tehtävissä. Että siellä on oltu ihan koulutussuunnittelijana enemmän hallinnollisella puolella, mutta sitten opetus- ja tutkimustyössä pääsääntöisesti ja nyt viimeiset vuodet ihan koko ajan tutkimuksen parissa. Mä oon Jyväskylän yliopiston kasvatti, mutta loikkasin tuossa pari vuotta sitten Itä-Suomen yliopistoon ja siellä on sitten päässyt tekemään ja viemään eteenpäin tätä työssäoppimisen ja aikuiskasvatustieteen tutkimusta myös laajemmin. Mutta Jyväskylän yliopistoon mulla on dosentuuri työssäoppimisen ja innovaatioiden alalta, että vahva yhteistyö on yliopistojen välillä myös sitten tässä teemassa. Ja mitä oppiminen mulle merkitsee, niin jos ajatellaan nyt sitä työssäoppimista, niin merkitsee valtavasti, että mä ehkä jossain vaiheessa silloin perustutkintokoulutuksen aikana ajattelin, että nimenomaan tutkimustyö ja tämmöinen niin kuin opiskelu, oppiminen itsessään olisi semmoista, mitä jaksaisi varmaan loppuelämänsä tehdä, ja sitten aika luontevasti siitä rakentui tutkijan ura, koska tutkijan ura on nimenomaan sitä, että siinä ollaan ikään kuin tällaisen ikuisen opiskelijan roolissa, mutta ajattelen kyllä sillä tavalla, että se on ihan monenlaisissa ammateissa ja työelämässä laajemminkin nykyaikana aika keskeistä, että kyllähän me niin kuin ikuisia opiskelijoita ikään kuin ollaan tänä päivänä, ja tutkimustieto uudistuu koko ajan. Toisaalta täytyy ymmärtää sitä, mitä on jo tutkittu ja minkälaisia tutkimustuloksia on saatu ja oppia se koko tausta siellä, mutta sitten samalla myös tehdä sitä uutta tutkimusta ja löytää niitä uusia asioita ja sitten ikään kuin luoda jotain sellaista, mitä ei ole vielä olemassa, ja se on ehkä se kaikista haastavin oppimisen vaihe. Puhutaan tämmöistä innovatiivisesta oppimisesta, että se on tosi vahvasti tutkimuksessa läsnä. Eli niin tutkimus perustuu myös, niin kuin asiantuntijatyö yleensäkin, niin jatkuvaan oppimiseen. Se on tärkeää. Ihanat avaukset ja juuri tämä uteliaisuus ja oppimisen ilo kyllä sinustakin kuuluu, ja musta on mahtavaa, että olet mukana. Meillä on ollut hirveän hyviä keskusteluja ylipäätäänkin tuossa lounailla ja tähän asti, kun ollaan tultu yhdessä, niin lähdettiin tätä suunnittelemaan, super kiinnostavaa saada nyt tätä meidän tutkimusnäkökulmaa tähän yrittäjänäkökulmaan ja siihen, mitä kädetsavessa tehdään tuolla organisaatioiden arjessa. Ja siellä ollaan itse asiassa törmättykin, säkin olet tehnyt paljon siellä kuunteluja, tämmöistä etnografista tutkimusta ja mitä kaikkea olet tehnytkään tuolla organisaatioissa. Kerrot siitä kohta lisää, mutta me haluttaisiin haastaa nyt, eikö niin osallistujia vähän mukaan tähän check-inniin. Eli millaisella fiiliksellä sä olet tullut tänään oppimaan yhdessä? Tässä on meillä tämmöinen ruudukko, joka voi sua ehkä inspiroida kertomaan jotakin, ehkä auttaa sanottamaan sun fiiliksiä. Mikä kysymys sulla on ehkä mielessä tai millä fiiliksellä lähdet tähän oppimisen syksyyn. Sä voit käyttää nuppineulla merkintää tai sitten kirjoittaa tuohon chattiin tai vaikka niin kuin kummatkin laittaa. Eli tuolla Housepaceissa voit vähän niin kuin pinnata itsesi sinne kuvaan ja sitten vielä vaikka perustella tuohon chattiin, niin nähdään vähän, että mikä siellä kutkuttaa jatkuvan oppimisen ja tutkimuksenkin teemoilta tällä hetkellä. Onko joku kysymys, minkä haluat vielä tässä hetkessä heittää meille päin? Tai sitten vaan yleisesti jakaa ajatuksiasi tässä aamussa. Joka päivähän on oppimisen päivä. Aina jokainen kohtaaminen oppimisen mahdollisuus. Mutta siinä olisi kiva saada vähän sanallisia avauksia. Odotellaan pari minuuttia, että mitä siellä mielessä liikkuu. Tuo kiikarikuva näyttää olevan nyt tosi suosittu. Siellä tutkiskellaan ja katsellaan kauas ja pilviin asti. Ihanasti uusia horisontteja tähyillen.
Mitäs muuta sieltä kenties tulee? Jes, osana työtehtävää ja sitten tämä murusien jakamista teemasta omassa organisaatiossa. Kyllä, nämä kannattaa kyllä palastella ja murustella ja sillä tavalla huolehtia siitä, että ei ihan kaikkea kerralla yritäkään, vaan kuratoida sitä viestiä ja muotoilla se niin, että se on oppijalähtöisesti viety eteenpäin tämä niin kuin kehittäminen ja muutos. No hei, tämmöisiä meidän kuulijakunnasta tällä hetkellä. Voi vielä sinne lisätä. Ahaa, sieltä tuli nyt kerralla monta. Katsotaan. Hyvä kiertämään. Ihana ajatus tuosta voikukkahahtovasta. Kyllä. Sieltä lähtee monennäköistä laskuvarjoa liikenteeseen ja oivalluksia projektiin, hyvät fiilikset ja juuri näin. Kaikki me haluamme tietenkin kuulla, että mitä Soila tuo uuttaa sieltä sen pienen jäävuoren huipun, mitä tällä hetkellä heidänkin tutkimusryhmässään oppimisen ja jatkuvan oppimisen asiakokonaisuudesta tulee. Superhyviä juttuja. Valmiiksihan tässä hommassa ei tulla, ei henkilökohtaisesti eikä organisaatiotkaan. Otetaan tuosta kiinni. Mä avaan tuolta taas seuraavaa materiaalia. Haluatko kommentoida Soila sillä aikaa noita avauksia, mitä siellä ihania tuli, oppimisvaikeuksistakin tuli mainita? Joo, mielenkiintoisia ja positiivisia, ehkä aika odottavia kommentteja. Ja mukava kuulla sitten tuossa myös tämän webinaarin jossain vaiheessa, että mitä on sitten herännyt näistä minun ja Vilman keskusteluista ja pohdinnoista. Todellakin odotamme kovasti näitä teidän kommentteja jokaiseen tähän meidän pieneen osioon, mitä tähän mahdottoman pieneen aikaväliin niin kuin webinaari antaa meille myöten, niin vajaa tunti niin tuolla on chatit jokaisessa kohdassa, niin laittakaa rohkeasti kommenttia. Ne tulee nimettömänä kaikki sinne näkyviin, niin ei jää tallenteelle sitten talteen, kun sitä aina välillä katsotaan tähän Spacea. Soila, nyt mä annan sulle puheenvuoron ja sä oot luvannut meille kertoa, että no mitä se jatkuva oppiminen sun näkökulmasta tarkoittaa, sekä siitä ja mitä siitä keskustellaan tällä hetkellä. Ja sitten tietysti teillä on mainio tutkimusryhmä Jatkot. Ole hyvä. Kiitos. Joo, tosiaan ajattelin, että kerron ihan lyhyesti meidän tutkimusryhmästä, koska meillä on tällä hetkellä tuolla Itä-Suomen yliopistolla kasvatustieteiden ja psykologian osastolla käynnistynyt tämmöinen ikään kuin virallisesti käynnistynyt tähän aiheeseen liittyvän tutkimusryhmän toiminta, ja siellä on tosi monipuolista tutkimusta, tehdään parasta aikaa, monet projektit on käynnistynyt nyt alkuvuodesta tämän ryhmän sisällä, että niissä ei vielä ihan uusinta tietoa, empiiristä tutkimusta ole saatavilla, tutkimusprosessit on kohtuullisen hitaita, mutta totta kai me paljon sitten hyödynnetään jo sitä, mitä tiedetään ja mitä muualla maailmassa tehdään, että tutkimus on kansainvälistä toimintaa ja työssä oppimista ja jatkuvaa oppimistahan tutkitaan Euroopassa ja muuallakin maailmassa, ja sieltä tosi paljon tulee koko ajan uutta tietoa, ja se on kasvanut 90-luvulta alkaen niin kuin todella vahvasti, että ehkä siihen asti ei ole niinkään aikuisten työssä tapahtuvaa oppimista sillä tavalla mielletty ehkä edes oppimiseksi, että ei ole tavallaan ehkä ymmärretty sitä, että me ollaan enemmän ajateltu, että se oppiminen liittyy siihen fyysiseen kasvuun ja sitten siihen kouluttautumiseen, ja sitten ehkä tuossa niin kuin myöhemmin, kun on alettu ymmärtää, että kyse ei olekaan siitä, vaan aikuinen oppii tai ihminen oppii läpi elämän, niin se tutkimus on myös valtavasti lisääntynyt ja me tiedetään siitä tosi paljon. Jatkuva oppimisen käsite on tietysti tällaiseen yleiseen keskusteluun nyt noussut tässä viime hallituskaudella, Marinin hallituskaudella varmaan niin kuin etenkin tosiaan täällä Suomessa erittäin vahvasti, kun tuli tämä jatkuvan oppimisen uudistus ja sitä kautta sitten kaikki mediahuomio ja tämmöinen myös rahoitusta vähän kansallisesti jaettiin aiheeseen ja näin poispäin, että se on sillä tavalla niin kuin noussut tavallaan ajankohtaiseksi ja ehkä sellaiseksi yleisempään tietoon tulevaksi asiaksi, mutta niin kuin sanoin, että tutkimusta aiheesta on kuitenkin tehty jo
tehty jo tosi kauan, ja elinikäisestä oppimisesta sitten toisaalta on myös puhuttu jo tosi pitkään. Mutta meillä on tosiaan tutkimusryhmä, ja me ollaan erityisesti kiinnostuneita nyt siellä työelämässä tapahtuvasta aikuisten oppimisesta sekä koulutusten kautta tapahtuvasta oppimista jonkun verran, mutta myös sit ihan semmoisesta hyvin arkisesta niin sanotusti informaalista oppimisesta, mikä on aiheena paljon haastavampi kuin ne formaalit kurssit ja koulutukset, johtuen siitä, että sitä informaalia oppimista on joskus vähän vaikea tiedostaa, ja silloin sen tukeminenkin on aika erityyppistä kuin semmoinen suunnitelmallinen koulutuksissa tapahtuva oppiminen. Meillä on tosiaan nettisivut, sieltä löytyy linkki meidän blogiin, mitä päivitetään. Me päivitetään sinne blogiin sekä ihan tutkimusjulkaisuista tietoa, saatetaan tehdä jotain kansantajustettuja versiointeja artikkeleista. Yleensä me julkaistaan englannin kielellä tieteellisiä artikkeleita, mitkä ei välttämättä ole hirveän helposti ymmärrettävissä, tai sanotaanko, että sieltä ei välttämättä se käytännön pointti niin nopeasti tule esille, niin sitten me pyritään kyllä tavallaan popularisoimaan sitä tiedettä myös sillä tavalla, että me kirjoitettaisiin sieltä niin kuin tällaisia blogitekstejä, mistä sitten saisi sen itse asian, minkä voi sinne käytäntöön viedä, mikä konkretisoituu, niin sitten myös esille. Että jos olette kiinnostuneita tutkimusperustaisesta kehittämisestä, niin sitä blogia kannattaa seurata. Me tullaan tulevien vuosien aikana sinne päivittämään. Sitten me päivitetään, kerrotaan ihan meidän tutkijoiden arjesta, millaista tutkimustyö on, minkälaisiin konferensseihin, tapahtumiin me osallistutaan ja mitä oppeja me sieltä saadaan, ja taas sitten ehkä mietitään myös vähän sitä käytännön näkökulmaa, että meillä on tosi paljon porukkaa, jotka tekee sekä työelämän kehittämistä, joko täällä Suomessa tai ehkä kansainvälisesti, ja sitten tutkimusta. Että meillä on semmoinen käytännönläheinen lähestymistapa myös, vaikka toki sitten se tiede on se meidän pääjuttu. Ja meillä on sitten... huomaan, että jossain kohtaa vähän pätkäsee ainakin video, mutta Aha. ääni taitaa kuulua kohtuullisesti. Mä vaan, että tarkistetaan tässä kohtaa, niin ei tule myöhemmin sitten. Sai vielä ihan hyvin selvää, mutta katsotko, että onko sulla internet connection siellä minkälainen? Näyttää hyvältä, mutta mä voin vaihtaa ton... Katsotaan, miten auttaako. Tulikohan tuolla chatissakin. Näkyy oikein ja hyvin kuuluu. No niin, osallistujilla ei ainakaan mitään huolta, niin ei mitään, jatketaan vaan. Jatketaanko näillä? Yes. Okei, keskeytä vaan, tai keskeyttäkää, jos tulee jotain teknistä, niin mulla on tuossa sitten tuommoinen plan B. Todella kiinnostavaa, ja mun mielestä on hieno asia se tuottaa niin kuin pitemmän perspektiiviä, että 90-luvulla itse asiassa työelämän oppimisen kirjoitettu paljon, ja ihan siis sellaisia klassikoita, niin kuin The Fifth Discipline oppivasta organisaatiosta, mutta oppiva ja osaamisen kehittyminen Leena-Maija Otala tietysti uranuurtajana Suomessa yhtenä mainittuna, hyvin työelämälähtöinen niin kuin kirjoittaja ja tutkimustakin tehnyt, mutta 30 vuotta voisi jo jotain oikeasti tapahtua, eikö vaan, että niinku, tietyllä tavalla se niinku, sykli tuntuu olevan, että kun 30 vuotta on jostain asiasta puhuttu, niin sitten alkaa niinku, rytistä vasta. Nämä on näitä tämmöisiä jänniä sykliä niinku, maailmassa, että nytkö on se aika, jolloin jatkuva oppiminen ja aikuisten työelämässä oppiminen oikeasti ymmärretään, niin nyt on kiva kuulla siitä, että mitä niinku, näet. Joo. Ja tosiaan sitten tuolla meillä on Instagramissa ollaan aika aktiivisia, että jos teillä semmoisia tilejä on, niin seurailkaa ihmeessä, sinne myös aina päivitetään sitten, jos tulee niitä blogitekstejä uusia, tai myös LinkedIniin niin päivitellään. Ja sitten meillä on vielä tutkimusryhmän alla useampia osaprojekteja, eli siellä on väitöskirjaprojekteja, siellä on tällaisia väitöksen jälkeisiä tutkimusprojekteja, tuohon nostin nyt esimerkiksi omani, eli minulla on myös sitten oma henkilökohtainen projekti työntekijälähtöinen oppiminen ja innovaatio, mikä on myös mielenkiintoinen, ja sieltä on jo sitten vähän julkaisujakin tullut, ja niistäkin kirjoittelen niitä blogitekstejä, kun tässä kerkeän, että viimeksi eilen tuli yhden artikkelin taittoversio tarkastettavaksi liittyen etäoppimisen haasteisiin, mikä on itse asiassa aika ajankohtainen, mielenkiintoinen aihe, niin siitäkin sitten siihenkin voi tutustua. Mutta joo, laitan vaan, mennään vähän tarkemmin vielä näihin meidän teemoihin. Eli me tarkastellaan tosi laajasti jatkuvaa oppimista, ihan työssä oppimista, niin kuin sanoin, sekä formaalia että sitä informaalia, mutta jatkuvuuden näkökulmasta erityisesti sitä, että miten me voidaan niin kuin yhdistää tai miten me voidaan nähdä ne ikään kuin toisiinsa sidonnaisena oppimisen muotoina tai oppimisena.
Osaamisesta tehdään tällä hetkellä meidän ryhmässä useampaakin alaprojektia, eli ihan osaamisen tunnistamisesta ja osaamisen kehittämisestä muun muassa työurasiirtymissä, eli meillä on myös tämmöinen työuranäkökulma koulutuksen kontekstissa, miten voidaan koulutuksessa tunnistaa osaamista, ja sitten ihan tälle informaalisti siellä työpaikoilla, ja mitä se osaaminen on. Esimerkkinä yksi hanke, missä tarkastellaan poliisikontekstissa tällä hetkellä tällaista monikulttuurisuusosaamista ja eettistä osaamista, mitä se on. Se ei ole ihan sitä teknistä ja taktista, mikä on meidän helppo ymmärtää ja mitata ja kirjata ja dokumentoida, vaan sitten jos puhutaan tällaisista ehkä enemmän geneerisistä meta-osaamisista, eettisestä osaamisesta, asenteista ja muista, niin me ollaan paljon monimutkaisemman ilmiön kanssa tekemisissä. Tämä on tosi mielenkiintoinen. Mä heitän tähän väliin semmoisen, että usein me, niin kuin, tässä on hyvä ehkä muistuttaa siitä osaamisen teemallista, joka on niin kuin aika peruste niin kuin ymmärtää sitä, että mikä kaikki on tällä hetkellä työelämässä myöskin niin kuin tärkeää ymmärtää oppimisen kohteeksi ja tavoitteeksi tietyllä tavalla, että on se substanssiosaaminen, on se kova kore, niin sanottu, ja sitten on mun mielestä vieläkin kovempi se ikään kuin metataidot, mitä puhuit, geneeriset taidot, tällaiset kuin niinku oppimisen taito, dialogitaidot, eettiset taidot, tämän tyyppisiä asioita, joita aikaisemmin pidetty vähän pehmeinä, mutta tietyllä tavalla tänä päivänä niin ymmärretään, että se on niinku valtavan tärkeä niinku itsensä johtamisen taito, kaikki nämä, millä sä saat sitten sen itse asiassa sen koreosaamisen, sen teen jalan sieltä, mä nyt heilutan käsiä, kun ei ole mitään kuvaa tästä, mutta niinku osa teistä tuntee teemallin, T-shapein, mutta että tätä pitää niin kuin mun mielestä edelleenkin saarnata aika paljon, että muistetaan sen, että mikä kaikki on niin kuin oppimisen kohteena myös. Tässä on hyvä esimerkki poliiseille. Kyllä. Ja sitten jos puhutaan tällaista geneerisestä vaikka eettisestä osaamisesta tai monikulttuurisuusosaamisesta tai diversiteettiosaamisesta, mitkä on tosi oleellisia ihan kaikissa semmoisissa ammateissa, missä kohdataan toisia ihmisiä. Eli kuinka monta ammattia tulee mieleen, missä semmoista ei tapahdu ollenkaan tänä päivänä. Mutta se on hirvittävän hankala kuvata, että mitä se on, vaikka se eettinen osaaminen. Että sehän on todella semmoinen, että me tavallaan tiedetään ehkä mitä se on, mutta sitten meillä ei kuitenkaan ole oikein sille semmoista määritelmää eikä kuvausta, tai mitä ne osa-alueet on, tai miten sitä voisi oppia. Että se on kasvuprosessi ja ehkä identiteettiprosessi myös. Että me yritetään myös löytää semmoisia keinoja sanottaa sitä, jotta sitä pystyttäisiin tukemaan. No sitten meillä on keskeinen teema hyvinvointi, eettisyys liittyy myös siihen, mutta hyvinvointi tänä päivänä ihan äärimmäisen tärkeä aihe työelämässä ihan koko ajan, niin kuin kuulette mediasta ja joka paikasta ja tilastoista, että meidän työuupumus lisääntyy, työhyvinvointi heikkenee, me puhutaan paljon nuorista, ollaan huolissaan nuorista, ja yksi osa sitä hyvinvointikeskustelua on oppiminen ja ne valtavat osaamisvaatimukset, mitkä työelämässä on läsnä. Ja nimenomaan se, että oppiminen ei ole aina automaattisesti hyvinvointia edistävää, puhun siitä kohta lisää, mutta meillä on ehkä siihen vähän semmoista kriittistäkin oppimistutkimuksen näkökulmaa, mikä on myös aika uutta. Ja sitten meillä on tämä innovaatiot, luovuus ja kehittäminen. Se on ollut paljon mun hankkeen kautta mukana semmoisella perusajatuksella, että luovuus ja innovointi on aina oppimisprosessi. Ja me ei voi ajatella ongelmanratkaisutilannetta tai ongelmanratkaisuprosessia ilman, etteikö siinä jotakin opittaisi. Eihän meillä ole ongelmaa, jos me osataan se asia välittömästi hoitaa. Ne on aina jonkinlaisia oppimisprosesseja, mutta sekin on vielä ehkä aika lapsenkengissä, että mitä se oppiminen käytännön tasolla siellä innovoinnissa on. Et meillä on innovaatiotutkimus ollut aika teknistä ja aika tämmöistä ajatellaan, että innovaatioprosessit ikään kuin on tämmöisiä top-down-prosesseja, mitä voidaan johtaa systemaattisesti, vaikka todellisuudessa asiantuntijuus on siellä henkilöstöllä, ja se onkin pikemminkin pitäisi nähdä tämmöisenä bottom-up-tyyppisenä prosessina, mikä ei ole myöskään sit kauhean selkeä ehkä. Että kaikilla henkilöstöjäsenillä on asiantuntijuutta ja osaamista, ja silloin kun me pystytään niitä osaamisia yhdistämään, niin silloin me luodaan oikeasti jotain uutta, ja se vaatii sitten. Meille juuri tämä, että insinöörikansa on aina ajatellut, että se on input-output, että innovaatiokin on semmoinen, ja sehän ei pidä tietenkään paikkaansa, ja mielestäni on tosi tärkeää, että myös keskustellaan tuosta
oppimisen pimeästä puolesta niin sanotusti tässä myöskin, että kaikki ei ole niin kuin yksiselitteisesti hyvä, jos ei mietitä, että miten sitä toteutetaan tai miksi oppimista viedään eteenpäin. Hei, mä sen verran haluaisin tähän, niin kuin voidaan vastata tuolla, sä voit vastata vähän niin kuin pidemmin tuolla chatissa, formaali, informaali oppiminen, tehdään selkeäksi se nopeasti, lyhyesti, haluatko pitsata, että mitä se sun mielestä Joo, tarkoittaa? tehdään vaan. Sä voit laittaa Vilma sen seuraavan slaidin, niin siinä oikeastaan mennäänkin siihen Juuri näin. asiaan. Juuri näin. Mä yleensä aina ajattelen sillä, että mä tiedän, että meillä on kaikilla ajatus siitä, mitä oppiminen on. Ja se voi olla tosi erilainen ja se on ihan perusteltu, että me nähdään oppiminen vähän eri tavoilla, koska sille on myös ihan valtavasti erilaisia määritelmiä. Sitä on lähestytty tutkimuksessa todella monella tavalla, että yleensä ei edes ole niin kuin mahdollista sanoa, että oppiminen on jotain tämmöistä. Mutta mä oon itse nyt käyttänyt tällaista aikuiskasvatustieteellistä yleistä määritelmää oppimisesta, eli ajattelen, että se on prosessi, jonka myötä saavutetaan muutosta. Ja silloin kun me puhutaan yksilön oppimisesta, niin se on muutosta yksilön ajattelussa ja yksilön toiminnassa. Ja silloin jos me puhutaan ryhmän oppimisesta tai organisaatio-oppimisesta, niin sitten se on niin kuin muutosta jonkun laajemman ihmisjoukon ymmärryksessä ja ajattelussa, mikä sitten monesti tapahtuu ehkä samankaltaisen tavoitteen ja samankaltaisen toiminnan kautta. Työssä oppiminen on sitten semmoista oppimista, mikä tapahtuu joko siellä työpaikalla tai sitten työn vuoksi. Eli sillä on suora linkki siihen. Mehän opitaan joka paikassa, harrastuksissa, meidän jokapäiväisessä elämässä jatkuvasti, mutta silloin kun me ollaan kiinnostuneita työssä oppimista, niin tietenkin me ollaan kiinnostuneita siitä, mitä siellä työpaikalla tapahtuu tai että mitä me opitaan sitten työn vuoksi. Ja kun me puhutaan aikuisten työuran aikaisesta oppimisesta, niin suurin osa, siis 80-90%, tapahtuu siellä työpaikoilla, vaikka me aika helposti ajatellaan ja mietitään ensimmäisenä aina sitä koulutusta ja niitä kursseja tänäkin päivänä. Et koulutus ja kurssit on yksi konteksti, ihan niin kuin työpaikka. Et se on oppimiskonteksti, missä yleensä tietoisesti pyritään saavuttamaan niitä muutosprosesseja, mutta samalla tavalla työpaikka on oppimisen konteksti. Ja tässä tulee ehkä tämä informaali-formaali myös vähän niin kuin kritiikki, että ajatellaan, että formaali oppiminen on sellaista, että se on ohjattua ja siinä on selkeät tavoitteet ja siitä yleensä saa jonkun todistuksen, dokumentin, sitä pystytään mittaamaan. Ne on just näitä kursseja, koulutuksia, seminaareja, tapahtumia, mitkä on niin kuin rakennettu oppimista varten. Ja sitten on se informaali oppiminen, mikä ajatellaan, että se tapahtuu siellä työn arjessa ihan usein tiedostamatta, kun me ollaan yhteistyössä toisten ihmisten kanssa, me keskustellaan, me ratkotaan ongelmia, ehkä kehitetään jotain uutta. Ja se kritiikki sitten tähän liittyen, tai tähän jaotteluun liittyy ensinnäkin siihen, että miksi me ajatellaan, että työpaikat on informaaleja oppimiskonteksteja. Että minkä takia me ajatellaan, että se on epämuodollinen konteksti oppimiselle. Se on tosi keskeinen kysymys, koska silloin me ei pystytä kehittämään työpaikalla semmoista pedagogiikkaa, mikä tukisi niitä oppimisprosesseja, jos me ajatellaan, että se on epämuodollista. Eli tehdään niistä työpaikoista formaaleja oppimisen ympäristöjä, jolloin me voidaan myös tietoisesti rakentaa sinne semmoisia käytäntöjä, mitkä tukee niitä jatkuvan oppimisen prosesseja siellä työssä. Ja sitten tähän väliin. Ole hyvä. Mahtavaa, juuri näin. Rakenteita, mallinnusta, sitä, että me tehdään näkyväksi ja erilaisia viitekehyksiä, se, että miten meillä opitaan ja tavallaan silloin tuodaan se sinne enemmän formaaliin suuntaan. Silloin se tehdään näkyväksi, jolloin sitä voidaan tietoisesti johtaa myös. Kyllä. Ja totta kai siis työssä oppimisen, työpaikalla tapahtuva oppimisen, esimerkiksi oppimistavoitteethan on suoraan kiinnittyneitä siihen työn tavoitteisiin. Mutta se, että me nähdäänkin niitä prosesseja myös oppimisena, ei pelkästään työn suorittamisena, niin se avautuu tavallaan eri tavalla. Kyse on myös näkökulman muutoksesta ja niin kuin tiedostamisesta. Toinen ehkä kriittinen asia tähän formaali-informaali jaotteluun liittyen on ollut tutkimuksessa se, että me ajatellaan niitä irrallisina, että on niitä koulutuksia ja niihin mennään ja siellä opitaan ja se on siinä, ja sitten on tätä informaalia oppimista. Et sen sijaan meidän pitäisi nähdä nyt tämän jatkuvuuden näkökulmasta myös se, että miten se oppimisprosessi jatkuu näiden eri oppimistilanteiden välillä. Eli tuo jatkuva oppiminen, se on nyt poliittisesti määritelty ehkä ylipäänsä aikuisten työuran aikana tapahtuvaksi oppimiseksi, ja se on aika paljon se poliittinen kehittäminen, tämmöinen kansallinen kehittäminen kiinnittynyt
koulutukseen ja niin kuin aikuiskoulutukseen, millä on paikkansa ja mikä on tärkeää, mutta sieltä ehkä se jatkuvuuden ydin pikkusen jäänyt vielä vähälle. Eli kasvatustieteellisessä tutkimuksessa ajatellaan, että jatkuva oppiminen tarkoittaa nimenomaan sitä, että se oppimisprosessihan jatkuu koko ajan. Eli oppiminen on tämmöistä, että se rakentuu sen aikaisemman osaamisen päälle, se uusi tieto-osaaminen, ja se syvenee se prosessi. Käytännössä tarkoittaa sitä, että jos me käydään vaikka koulutuksessa, niin miten me pystytään soveltamaan sitä koulutuksessa opittua mahdollisimman pian, mahdollisimman hyvin siellä työpaikalla, jolloin se osaaminen syvenee. Tämä on ihan tutkittuakin, että jos et sä pysty soveltamaan, reflektoimaan, palaamaan millään tavalla siihen koulutuksen aiheisiin 10 päivän sisällä siitä koulutuksesta, niin se unohtuu. Sehän on ihan hyvin maalaisjärjellä ymmärrettävä tilanne. Että ei me muisteta, ei ne jää ne asiat mieleen, jos ei me päästä niitä käyttämään. Eli mitkä on ne kurssit on hyviä, niillä on paikkansa, mutta mitkä ne on sitten taas ne käytännöt siellä työpaikoilla niiden koulutusten jälkeen, tai mitä me voidaan viedä siellä työpaikalta sinne koulutukseen. Eli nämä on niitä jatkuvuuden ikään kuin ilmentymiä. Ja sitten toisaalta se jatkuvuus on myös sitä, että meillä on yksilötasolla osaamista, miten me jaetaan sitä työpaikoilla yhteisössä sillä tavalla, että se osaaminen jakaantuu, se ymmärrys jakaantuu myös ryhmälle ja ehkä sitä kautta sitten sinne organisaatiolle ja se ikään kuin institutionalisoituu jonkunlaiseksi uudeksi käytännöksi ja tämä on myös sitä organisaatioiden kehittämistä. Että se jatkuvuus on oppimisprosessin jatkuvuutta eri elämäntilanteiden, eri oppimistilanteiden välillä, mutta sitten myös organisaation sisällä sitä yksilö-ryhmä-organisaatiotasolla vuorottelua. Eli me ollaan määritelty esimerkiksi meidän tutkimuksessa jatkuva oppiminen aikuisen työura-aikaiseksi oppimisprosessiksi, joka jatkuu erilaisten oppimistilanteiden välillä tarkoituksenmukaisten organisaatiokäytäntöjen edistämänä. Eli organisaatiolla on keskeinen rooli siinä, että sitä tuetaan sitä jatkuvuutta. Tähän heitän vielä, tuossa on tuommoinen malli, ruotsalaiset tuolta Linköpingin yliopistosta, Elström ja kumppanit on tehnyt tosi pitkää tutkimusta tai tosi kauan tutkimusta työssäoppimista, ja he on esimerkiksi kuvannut tämän formaalin ja informaalin oppimisen yhteyttä sillä tavalla, että työssä tapahtuva oppiminen, mikä yleensä on sitä informaalia niin sanotusti, perustuu pitkälti kokemukseen ja sen kokemuksen reflektioon. Eli siihen, että me käsitellään jotenkin sitä koettua, mitä me ollaan käytännössä havaittu ja tehty siellä työssä. Mutta jotta me voidaan reflektoida sitä kokemusta, niin me tarvitaan työkaluja. Me tarvitaan käsitteitä, sanoja, teoreettista ymmärrystä ja tietoa, jotta me pystytään sitä reflektointia, sitä pohdintaa siellä työssä tekemään. Ja tämä on niinku yksi linkki myös formaalin ja informaalin oppimisen välillä. Et koulutuksilla on merkitystä, mutta jotta me pystytään sitten siellä työssäkin oppimaan. Erinomainen kuva, ja sanoisin, että juuri se työpaikan konteksti tuo sen merkityksen sille oppimiselle usein, ja toki tai sanotaan nyt yhden tärkeän aikuiselle ja työssäkäyvälle tärkeän kontekstin, eli sieltä tulee sitä suuntaa, sieltä tulee sitä tarkoitusta, merkitystä, ja sitä kautta myös sitä motivaatiota oppimiselle, mikä on myös yksi todella tärkeä ja mielenkiintoinen suunta varmasti tutkimuksessakin. Mutta tosi hyvät pointit, ja tämä vaatii tosi paljon keskustelua siellä työpaikalla. Mun mielestä tämä liittyy siihen, mitä mukamaksi se yksi tehtävähän on ehdottomasti tuoda ja auttaa siihen keskusteluun, että mitä on se moderni oppiminen. Suoraan sanottuna me puhutaan myytin murtamisesta tänä päivänä. Siellä on hirveästi myyttejä, mitä pitäisi vähän mythbusting, että räjäytellään vähän, että avataan niitä asioita, ettei vaan esihenkilön kysymys meille ihan aito tilanne on se, että minulta odotetaan jotenkin osaamisen johtamista täällä arjessa, miten minä nyt pystyn ohjaamaan oppimisen tielle, pitääkö minun pystyä aina tarjoamaan jotain koulutuksia. Se typistyy todella nopeasti siihen 10-20%, kun pitäisi katsoa se, että minkälaisia reittejä, minkälaisia tapoja. Ja tästähän me mukamassa webinaarissa ollaan monta vuotta jo puhuttu ja koulutuksessa, valmennuksessa, kun me tehdään organisaatioiden kanssa töitä, että se, jos ei nyt ihan mennä sinne oppipoika-kisällimestariin, mutta sielläkin on paljon hyviä asioita, mitä voitaisiin tuoda tänä päivänä ja nimenomaan niihin tiimioppimisen käytänteisiin, käytäntöyhteisöihin, tätä jakamisen rakenteita, niitä puuttuu todella monesta yhteisöstä, ja se, että myös se ajatus, se vahva väittämä,
että tiimioppimisen avulla voidaan nopeuttaa myös yksilön oppimista. Mä uskon tosi vahvasti tähän, että tämän aika on nyt. Tämmöinen avaus tuli täältä tähän kohtaan. Joo, mä lisäisin ehkä vielä sitten vähän niistä oppimisen seurauksista tai siitä, että miksi nyt sit ylipäänsä täytyy oppia ja mitä se voi tuottaa. Että totta kai, niin kuin me yleisestikin ajatellaan, että oppiminen on se prosessi, minkä kautta me saavutetaan sitä uutta osaamista, niitä taitoja ja tietoja ja ymmärrystä, ja meidän asenteet muuttuu ja niin poispäin. Mutta sitten myös siellä on tällaisia objektiivisia lopputulemia, että erilaiset mallit, innovaatiot, konkreettiset tuotokset, niin ne on myös niin kuin eräänlaisia osaamisen ja oppimisprosessien ilmentymiä siellä työssä. Eli kyllä me niin kuin ajatellaan, että oppiminen tuottaa just niitä innovaatioita, kehittymistä, sitä osaamista, ja sitten toisaalta siellä on se hyvinvointinäkökulma. Eli parhaimmillaan se oppiminen lisää motivaatiota. Me hyvin usein niin kuin kuullaan sitä, että jos me kysytään vaikka joltain, että mikä sun työssä on parasta, niin aika monet vastaa, että no se, että mä saan jatkuvasti oppia uutta, että se motivoi, että mä pystyn kehittymään ja ei ole niin kuin liian samanlaista. Ja sitten kun me saadaan niitä onnistumisen kokemuksia siellä ylipäänsä erilaisista oppimistilanteista, olipa se koulutuksessa tai työpaikalla, niin se lisää myös meidän ikään kuin tämmöistä minäpystyvyysuskoa tai uskomusta ja kokemusta siitä, että me kyetään tekemään sellaisia asioita, mitä me ei olla ehkä ennen tehty. Ja sitten se taas vahvistaa niin kuin sitä meidän hyvinvoinnin kokemusta. Mutta sitten samaan aikaan nyt viime vuosina... Pimeä puoli otetaan ehdottomasti tästä, koska mun mielestä tästä mä olen samaa mieltä, että tästä puhutaan liian vähän. Tästä pitäisi puhua niin kuin riittävästi ja niin, että ikään kuin organisaatioissa ylinjohto myös ymmärtää oppimista riittävästi, että osataan myös huomioida tämä, että mitä tarkoittaa se oppimisen pimeä puoli, kun tuntuu, että väitetään mun niin kuin Kirsi Piha sanottaa asioita tosi hyviä. Hänhän on käyttänyt tämmöistä tuplarytmihäiriöyhteiskunta, hirveän pitkä sana, niin siis tavallaan, että mitä se tarkoittaa tässä työelämässä? Eihän se voi mennä niin, että aina vaan nyt kun tekoäly tulee, tekoäly vauhdittaa tiettyjä asioita, mutta voidaan myös niin kuin, ikään kuin luopua joistakin prosesseista, mitä meillä niin kuin nopeutuu, mutta eihän se voi johtaa siihen, että meidän aivot käy niin kuin ylikierroksilla koko ajan, eikä kroppa ainakaan pysy perässä. Niin mikä on niin kuin sellaiset isot havainnot tähän, että mistä nyt on, niin kuin, mitä olisi tarkasteltava? No kyllä toi on niin kuin just viime vuosina hyvin selkeästi tullut esille työhyvinvointitutkimuksessa, että työelämä on niin kuin tehostunut, että puhutaan siitä intensifikaatiosta, että samaan aikaan tapahtuu monella alueella, että se työ pirstaloituu ja se on tosi hektistä. Ja sitten se oppiminen ei kohdistu niin kuin pelkästään siihen substanssiosaamiseen, että meidän pitää oppia nyt joku taito, mitä me tarvitaan välittömästi, vaan just nämä teknologiat, tekoäly, uudet järjestelmät, uudet kaikki käytännöt, organisaation käytännöt sun muut, niin ne on kaikki oppimisprosesseja. Kun niitä tulee jo monelta alueelta ikään kuin yhtä aikaa, niin se voi olla myös hyvin kuormittavaa, ja se yleensä on hyvin kuormittavaa. Että se vie aikaa, että me pystytään sopeutumaan ja niin ole mukana siinä muutoksessa. Ja se on ehkä semmoinen yksi pullonkaula tuolla työelämässä, että siihen ei ehkä aina vieläkään osata välttämättä käytännössä varata ja resurssoida riittävästi sitä tukea. Et valitettavan paljon me kuullaan nyt terveydenhuollon alalta muutenkin aika huonoja uutisia, mutta myös näistä järjestelmäuudistuksista, että siellä on potilasturvallisuus vaarantunut sen takia, että ne järjestelmät ei toimi tai ihmiset ei ole ehtinyt oppia käyttämään niitä, työaikaa kuluu aivan liikaa, että se niin kuin kääntyy itseään vastaan ikään kuin se uudistuminen. Ja me puhutaan kognitiivisesta kuormituksesta, mikä liittyy just näihin oppimisvaatimuksiin, ja ne osaamisvaatimukset on ylipäänsä kasvanut. Puhutaan jopa siitä, että työssäoppimista on tulossa työterveysriski, että se on niin kuin liian kuormittavaa, liikaa tulee yhtä aikaa, me ei pystytä sopeutumaan. Ja niin mä lisäisin tuohon, että huonosti toteutettuna ja johdettuna se voi olla. Nimenomaan, mutta se on niinku kiristynyt, vaikka työelämä on muuttunut aina, mutta nyt on se niinku, muutos tapahtuu niin monella alueella yhtä aikaa, yhteiskunnallinen tilanne ja sitten kaikki tämä kehittyminen, että se on tavallaan, se ruui niinku kiristyy ja sitten me ei pysytä ehkä siellä käytännön tasolla mukana siinä, että miten me voitaisiin sitä oppimista tukea, ja tässä tulee nimenomaan se asia esille, että miksi se oppimisen tuki on tosi tärkeää, että me herkästi ajatellaan,
että se työssäoppiminen tapahtuu sen kokemuksen kautta ja se vaan tapahtuu siellä työssä. No tavallaan näinkin, mutta sitten jos sitä on, niitä vaatimuksia on tosi paljon, niin me tarvitaan sitä työpaikkapedagogiikkaa, eli sitä ymmärrystä siitä, miten siellä työssä opitaan, miten oppimista tuetaan, ja se rakentuu nimenomaan niistä organisaation rakenteista, oppimismahdollisuuksista ja siitä tuesta, ja sitten toisaalta myös toki siitä yksilön toimijuudesta ja niin siitä, miten niitä oppimismahdollisuuksia nähdään. Mutta tuon pimeän puolen, tuon hyvinvointiriskin takia ajattelen, että nimenomaan se oppimisen tuki on niin kuin todella keskeistä viedä sinne työn arkeen. Ehdottomasti. Ja mitä se tarkoittaa, miten se on mahdollistettu ja miten sitä jatkuvasti tuetaan, sitä jatkuvaa oppimista. Nyt mä pysäytän tähän kohtaan. Meillä riittäisi 3 tunniksi tässä tietenkin juttua helposti, mutta se, että otetaan täältä muutama pointti, mitä olette kirjoittanut kysymyksiä. No tuosta intensifikaatiosta on havainto tai kommentti, että juuri se, että annetaanko sille riittävästi aikaa sisäistää, soveltaa, oppia siitä soveltamisesta, niin kuin peräänkuulutit heti aluksi, ja jakaa sitä oppimista. Tähän on usein semmoinen, että no kun ei ole aikaa eikä paikkoja, ja näin poispäin. Siihen liittyy mun mielestä tuo keskimmäinen kommentti, että oppimisprosesseina muutoshan on parhaimmillaan ja kehittäminen yhdessä oppimisen prosessi. Tämä on meidänkin niin kuin jatkuvasti joutuu tätä korostamaan. Niin, mun mielestä nämä liittyy niin kuin tosi vahvasti yhteen, semmoinen prosessiosaaminen ja oppimisosaaminen tähän liittyy. Hei, täällä oli kysymys sit sulle, että sulla oli lähde tuohon varmaan, onko tämä lähteä on olemassa, kyllä. Tanskalaiset ovat tuntuu tehneet vielä aika pitkällekin itse asiassa, että eikö se pitäisi aika nopeastikin se toisto ja se reflektio ja semmoinen niin kuin tulla. Joo, siinä puhuttiin nimenomaan siitä soveltamisesta. Ja sen merkityksestä. Mä voin lisätä vaikka sinne Howspaceen. Se on muistaakseni avoimesti saatavilla oleva artikkeli, tutkimusartikkeli. Tuolla tanskalaiset työssäoppimisen tutkijat ovat sellaisen tehneet. Niin. Superhienoa. Hei, tosi hyviä kysymyksiä. Mä katson vielä, että oliko täällä muuta, vai oliko näin, että fiilis-chatissa. Mä huomaan, että mulla on vähän itsellä nyt ollut heikko jostain syystä välillä pätkiä. Toivottavasti saatte selvää ja tallenne onnistuu. Mä otan täältä seuraavan, mä heitän täältä Mukamaksen näkökulmista ihan vaan pari poimintaa. Semmoisia juttuja, mitkä mun mielestä nyt tuolla nousi esiin, mitä voitaisiin muistuttaa mieliin, että mikä on tärkeää, kun me halutaan taata se jatkuvan oppimisen kestävä jatkuvuus siellä työpaikalla, niin mitä me kannattaisi niin kuin, edelleenkin pitää mielessä, jotta se on kestävää ja ihmiset ja business voi kukoistaa kestävällä tavalla. Eli mä kaivan tämän mun yhden lempikalvon esiin täältä, jossa niin kuin, tähän on yhtä jonglööraamista ja tässä on 3 palloa, jonka kanssa me jonglöörataan koko ajan. Meidän täytyy pystyä huomioimaan siinä oppimisen suunnassa tietenkin se, mitä me organisaatiostrategiassa, joka tietysti ottaa jo osittain huomioon tämän työympäristön, markkinatilanteet, asiakkaat, tämän muutoksen maailmassa, mutta se on sanotettu ja tiivistetty toivottavasti hyväksi majakan valoksi sinne meille kaikille, joka antaa sille oppimiselle merkitystä ja suuntaa. Ja se on se konteksti, mistä me äsken puhuttiin, siellä työpaikalla oppiminen, niin olisi tosi hyvä, että siellä strategia jää usein, jos ei ole hyvin sanotettu tai elävä tai koskettava, omistettu yhteisesti, niin se jää liian kaukaiseksi. Meillä on todettu, että on hyvä olla myös sellaisia oppimisen periaatteita, jotka auttaa tuomaan sitä lähemmäs tähän ikään kuin 3 pallon keskelle, sitä jatkuvaa dialogia helpottamaan, jota tässä tarvitaan. Ja edelleenkin iso energiatuotanto tapahtuu siellä, kun ihmisillä on oppimisunelmia. Sieltä tulee valtavasti sitä energiaa ja voimaa ja sitä semmoista niin kuin arjen siis mahdollisuutta motivoitua siihen oppimiseen, kun sä ymmärrät, että mikä paikka mulla on tässä organisaatiossa, mä näen sen ison kuvan, mä tiedän, että toi on mun polku, niin se voi vähän polveilla välillä, mutta se tavoitteellisuus voi syntyä sieltä, kun mä huomaan, että mulla on mielekäs polku, mitä mulle niin kuin mahdollistetaan, mun oppimista arvostetaan ja siihen panostetaan, ja mulle myös huomioidaan se
etten unohda sanoa, niin juuri se, että aina ei tarvitse olla tietenkään superoppia, vaan kestävällä tavalla tähän mun mielestä liittyy se, että hei, nyt on todettu, että nyt on painettu viimeinen vuosi ja sulla on ollut elämässä kaiken näköistä ja pieniä lapsia ja vanhempia huollettavana ja kaikkea, niin mitäs jos nyt itse ajattelen, että laitan tämmöisen tavoitetason nyt, ja muistan, että ei välttämättä tarvi oppia niin paljon uutta, vaan nyt keskitytään soveltamiseen, treenaamiseen niin, että saadaan jaettua tätä. Välillä voisi olla tällaisia harjoituskausia niin sanotusti, eli yhdessä treenaaminen, harjoitusohjelma, tällaisia ikään kuin ajatusmalleja pitäisi päällä, vaikka tuolta nyt urheilumaailmasta tai mitä haluattekaan käyttää, niin mun mielestä olisi tosi tärkeää välillä miettiä, että mitä se oppiminen on. Et välillä pitää niin kuin syventää ja tarkentaa ja oikeasti antaa aikaa sille reflektiolle. Mutta 3 palloa, siinäpä onkin jonglööraamista. Ja ehkä tähän nyt ei pysähdy kauemmin, kaikki tiedetään, että minkälaisia muutosvoimia tässä ympärillä on, niin just tämä tuplarytmihäiriö, yhteiskunta tai tämän niin kuin älyttömän nopean muutoksen älykäs johtaminen, niin vaatii myös todella pysähtymistä välillä. Me tehdään niin kuin oikeita asioita, eikä me tehdä hirveästi vääriä asioita kauhealla vauhdilla. Mä mietin, että otan tämän kuvan tähän, koska nyt jos mietitään, että mitä tuolta nousi Soilankin alustuksista esiin ennen kuin mennään noihin loppuvinkkeihin ja muihin, niin se, että missä ja kenen tehtävä on ikään kuin mahdollistaa oppimista organisaatioissa. Tästähän on Soilakin kirjoittanut tosi hyvä artikkeli Työelämän tutkimuslehteen. Voidaan niitäkin linkata tonne, että kuka vastaa ja kuka maksaa, kun oppimisvaatimukset työelämässä koventuvat ja kasvavat, niin kuitenkin tähän on yhteinen juttu. Sekä yksilö kantaa sen omasta työmarkkina-arvostaan, mutta jatkuvan oppimisen kyvystä, että minulla on oppimisen taidot, minulla on oppimisen niin kuin motivaatio. Välillä se ei se tarvitse olla aina kympissään ja tapissaan, mutta se, että mä ymmärrän, että sillä on merkitystä sillä mun työtekemisen laadulle ja myös sille, niin kuin, että mä osaan myös vaatia, että hei, että kyllä mulle pitää mahdollistaa myös se, että työnantajan velvollisuus on myöskin pitää siitä jatkuvasta osaamisen päivittämisestä ihan lakisääteisesti huolta, että sä pystyt suoriutumaan, mutta myös kehittymään työssäsi. Ja tiimeissä oppiminen on tärkeää, että me jaetaan niitä oppimisen oivalluksen hetkiä, siellä syntyy ne innovaatioiden siemenet ja myöskin nämä tämmöiset retroilut ja se jatkuva dialogi ja reflektointi on siellä niin kuin työpaikan rakenteissa, arjessa, palaverikäytännöissä. Me muistetaan dialogin 4 kultaista sääntöä ja kulmakiveä. Kuuntele, kunnioita, odota, puhu suoraan ja sydämestä. Me niin tapahtuu tätä asiaa siellä arjessa, pienissäkin kohtaamisissa. Niin silloin me voidaan ajatella, että meillä on jatkuvasti rakentumassa oleva oppiva kulttuuri ja oppiva työyhteisö. Ja tietenkin se, että moni asia lähtee sieltä strategiasta, että onko siellä mainittu edes oppiminen sanaa, jatkuva oppiminen kilpailukyvyn lähteenä, jatkuvan uudistumisen, jatkuvan parantamisen, jatkuvan kehittämisen lähteenä. Ja ymmärretäänkö me, halutaanko me oppia lisää oppimisen voimasta ja arvostetaanko me esimerkiksi rekrytilanteessa oppimiskykyä ja potentiaalia. Että se näkyy ihan näissä tilanteissa. Mä jätän nyt saarnaamisen tähän, koska meillä aikakin alkaa loppua. Mun siellä on muutama vielä pointti, mitä tuohon voisi nostaa, mutta mun mielestä olisi tärkeämpää ehkä nyt niin kuin muistuttaa ja tietyllä tavalla, kun siirrytään noihin jatkovinkkeihin, mitä on Soila tuonut ihanasti tähän ja itse haluan tarjoilla seuraavia paikkoja, mihin kutsumme teitä mukaan ja näin poispäin, niin itse kukin miettiä, kun viette näitä asioita sinne omaan organisaatioon, että mitkä asiat on tärkeitä, minkälaisia vaiheistuksia, aaltoja, ja niin kuin, että tämä on jaettu asia. Tämä ei ole millään lailla, että riittää, että esihenkilöt valmennetaan oppimaan tai johtamaan oppimista ja kehitetään pelkästään vaikka kehityskeskusteluja. Se ei riitä, vaan se, että sinne pitää niin kuin tuoda ihan avata uudenlaisia foorumeita,
oppimiselle, osaamisen jakamiselle ja arvostaa ja tuoda vaikka oppimiskamumalleja ja tällaisia vertaistilanteita ja tukirakenteita. Haluatko lyhyttä kommenttia, Soila, tuleeko mieleen jotakin näistä asioista organisaation sisällä? Ja paljonkin tulee mieleen, mutta ehkä tuossa vinkkiosiossa voidaan vielä nostaa muutama konkreetten asia sitten esille, Kyllä. Hei, jos nopeasti ehditään. Kyllä, sä saat nytten jakaa, mitä sä suosittelet luettavaksi lyhyesti. Mä nostan sitten parit noin webinaarit tuossa vielä, mitä on tulevan pitää ihan syyskuussa, mihin olisi mahtava kutsua teitäkin mukaan, sekä meidän oma että Henryn webinaari tulossa. Ja täältä laitan nyt sitten sulle, Soila, ihan vinkit, ja voitte ihan ladata tuon PDF:n. Niin. Joo, tuohon tarjolla. Muutaman kirjavinkin pistin, mitkä aiheeseen liittyy. Jatkuva oppiminen aikuispedagogiikka työssä on meiltä vajaa 2 vuotta sitten ilmestynyt kirja. Siinä on nyt ihan uusia näkökulmia, tosi mielenkiintoisia tunteiden roolista, kestävästä oppimisesta, työura toimijuudesta, pirstaloituvista työurista, ihan uusinta juttua, mutta sitten myös sitä perusasiaa työssä oppimista, jos kiinnostaa. On suomenkielinen tosiaan ja semmoinen vähän oppikirjatyylinen, ei ihan semmoista tiedetekstiä, helpommin lähestyttävää. Fokus työhyvinvoinnin johtamiseen teos liittyy siis työhyvinvoinnin johtamiseen, mutta siellä on myös osaamisen kehittämiseen osa, ja se on enemmän tämmöinen niin kuin käytännön paketti, missä on sitten työkaluja ja menetelmiä, mitä voi hyödyntää. Viitala Riitta, pitkäaikainen henkilöstöjohtamisen professori Vaasasta, on tehnyt tosi hyvää työtä osaamisen johtamisen parissa. Tämä on 2005 vuodelta, mutta avoimesti saatavilla voi olla kuitenkin vielä ajankohtainen. Ja sitten meidän edellinen hanke, lähijohtaminen kestävän oppimisen edistäjänä. Siitä on tehty hankeraportti, loppuraportti, siellä myös aika paljon niin kuin käytännön näkökulmia. Nostan ihan pari juttua esille tähän. Eli ensinnäkin, miten motivoidaan aikuinen ihminen oppimiseen työssä. Meidän tutkimusten mukaan aikuiskasvatustieteeseen pohjautuen siellä on niin kuin 3 isoa asiaa. Ensinnäkin se, että aikuinen motivoituu oppimiseen työssä silloin, kun se tietää ja kykenee havaitsemaan sen hyödyn. Eli miksi jotain pitää oppia. Tätä pystytään työpaikalla sanottamaan ja auttamaan. Miksi tämä on tärkeää, miksi täytyy tehdä näin. Toinen asia on itseohjautuvuus, eli se, että tullaan kohdelluiksi itseohjautuvina. Aikuiset pystyy ottaa vastuuta elämästä, ne pystyy ottaa vastuuta myös työstä, mutta ei tietenkään silleen, että jätetään yksin. Ja 3. asia on se elämänkokemuksen hyödyntäminen, eli kyllä me pystytään ja lähdetään helpommin sellaisiin oppimistilanteisiin, mihin meillä on jotain taustaa, eli tässä tulee se oppimisen jatkuvuus, se osaamisen rakentuminen. Että pystytäänkö me tarjoamaan sellaisia oppimismahdollisuuksia niille ihmisille sillä tavalla, että siellä on jo jotain siellä taustalla. Ja sitten vielä liittyen siihen oppimisen jatkuvuuteen, mitkä on ne käytännöt, mitä tapahtuu koulutuksen, kurssien ja työpaikalla olevan arjen välissä tai niiden välillä, ja mitä tapahtuu yksilö, yhteisö, organisaatio niin kuin nivelkohdissa. Niin semmoisiin kiinnittäisin huomiota jatkuvuuden näkökulmasta. Hei, super tärkeät vinkit, kiitos isosti Soilalle. Mä heitän täältä tallenne tulee tosiaan tonne alareunaan. Meillä sitten ihan ensimmäisten joukossa saatte te, mutta jos haluatte palata näihin juttuihin ja myöskin sitten myöhemmin YouTubeen. Mutta seuraava Mukavassa webinaari on jo 19.9. Tervetuloa mukaan. Siellä mun kollegat Liisa-Maija ja Maija sinne voi siis ilmoittautua, ja hyvä määrä onkin jo ilmoittautuneita. Siellä käydään hyvin konkreettisesti tiimin tasolla oppimista läpi, eli oppivan ja resilientin tiimin rakentamiseen. Ja tänä päivänä me ollaan huomattu siis, että tämä resilienssi ja tämmöinen turvallinen ympäristö, jossa voi oppia, on niin kuin äärimmäisen tärkeä juttu juuri näistä edellä mainituista ja paljon puhutuista asioista, johtuen myöskin, että se oppimisen rauha taataan siellä myös siellä tiimissä. Ja tässä on nyt Lissu ja Maija kyllä tärkeällä asialla. Kannattaa tulla mukaan, ja mehän valmennetaan tiimejä ja esihenkilöitä johtoa näihin teemoihin, jos haluatte teidän organisaation apua näistä. Ja me ollaan kehitetty mahtavia työkaluja myöskin sinne teidän arkeen jalostettavaksi ja monistettavaksi.
Eli tervetuloa mukaan 11.9. Ja sitten jos olette Henryn jäseniä, niin tervetuloa myös 5.9. heti jo 3 viikon päästä. On siellä yhteistyövebinaarissa vetämässä HRD-näkökulmasta tätä oppimisen johtamista. Ja mun väittämä on, että oppimisen johtaminen on se tärkein tehtävä, ja mitä siellä niitä osa-alueita henkilöstön eli human resource puolelle, niin kuin siellä development-puolelle ja L&D, eli learning and development puolelle, niin mitkä on ne, niin kuin ne olennaiset jutut tällä hetkellä, mihin pitää keskittyä. Sielläkin on niin paljon iso kenttä aina hoidettavana, että tuntuu, että ei aina kateeksi käy meidän asiakkaita, niin mä toivon, että nämäkin tämän webinaarin siemenet sinne kyllä niin kuin, saa ja kasvaa itua sinne kenttään. Miten me huolehditaan tästä ja että se rooli on oppimiskyvykkyyden kasvattamisessa vahvasti. Tervetuloa mukaan. Tuolla on niin kuin myös ilmoittautumislinkki tuossa Henryn sivuille. Ja se on kuulkaa sillä tavalla, että on aika ottaa pieni loppureflektio. Eli hyvät oppimishetket, niin kuin tämäkin webinaari on koettanut sisältää check-in siinä alussa ja check-out on meillä nyt tässä käsillä. Siellä on 2 chatboxia. Mitä sinä opit tässä webinaarin aikana tai tässä, mitä ajatuksia heräsi? Mitä lupaan viedä sinne arkeen? Kenet jututan käytävällä? Mitä muistan sanoa seuraavassa tiimipalaverissa? Mitä mä kokeilen kenties jo ja kelle vinkkaan soillan hyviä lukuvinkkejä. Näitähän saa siis jakaa, meidänkin materiaaleja saa jakaa ja kiva tietysti, jos somessa tägäätte meitä mukaan, niin se on todella meille ilo. Sharing is caring, ja nyt kuullaan mielellään ja nähdään, mitä tuohon chattiin alkaa tulla, mitä minä opin tänään, mitä vien mukanani arkeen. Ja samalla kun ihmiset kirjoittelee, niin mä uskallan soilla sulta kysyä, että opitko jotain meidän keskusteluissa? Kirkastuko Opin. joku, tai tuliko joku näkökulma, vai vahvistuko joku? Joo, vahvistu. Nämä on tärkeitä hetkiä myös itselle, että ei ole pelkästään tuolla tutkijan luolassa, vaan sitten käy ihmisten kanssa juttelemassa myös tämmöisissä tilaisuuksissa, koska sitten just sieltä tulee niinku sitä tietoa, että mitä niinku siellä kentällä tapahtuu ja miten oppiminen ymmärretään tai mistä ollaan kiinnostuneita. Minusta on hienoa, että tässäkin on näin paljon osallistujia ja ihmisiä kiinnostaa ja se on tullut niinku osaksi sitä, että se on tärkeää myös meille tutkijoille, että me ei vaan sitten olla siellä niiden papereiden parissa, eikä olla muutenkaan, että mehän tehdään mun ryhmässä kyllä ihan todella paljon niin organisaatioiden kanssa yhteistyössä ja on monesti ollut niin kehittämishankkeita, että ei ollakaan oikeastaan niin sillai mihinkään norsuluutorniin tässä asetuttu, mutta nämä on myös tärkeitä. Juuri näin. Hei, ihania pointteja, ja tässä lueskellaan samalla, niin mä voisin kyllä sanoa, että juuri tuo näkökulma, mitä minä olen sinun kanssa näissä kaikissa keskusteluissa ja edeltävissä oppinut, niin on juuri se, että me ollaan yhdessä tällä asialla, ja mun mielestä on niin kuin valtava arvostus sitä kohtaan, että te myös popularisoitte, niin te kirjoitatte blogeja, artikkeleja ja julkaisuihin myös, mitä lukee niin kuin laajempi joukko, ja niin kuin todella paljon kiitoksia Soila, että tulit mukaan tähän meidän webinaariin. Ja ihan hirveän tärkeää ikään kuin tutkimuksen ja käytännön soveltamisen niin kuin välimaasta. Koko ajan me kunnioitetaan, arvostetaan sitä ja hyödynnetään tutkimustietoa paljon meidän niin kuin menetelmissä ja konsepteissa myös tietenkin ja koko työssä. Niin äärimmäisen tärkeä juttu ja ilahtuneita kommentteja tuolla on, näitä mukava lukea, palataan niihin myöhemmin, mutta tässä kohtaa kello on 10 kulko. Ja pakko lopettaa. Iso kiitos Soilalle, iso kiitos teille ihanat ihmiset, jotka olette siellä linjoilla. Ja palataan Housepacesta jälkireflektointiin. Muistetaan tämä soveltamisen 10 päivää ja reflektointi on oppimisen äiti, eikö vaan? Palataan ja kiitos. Kyllä. Kiitos kaikille. Moi moi. Moikka.